Joo, Suomessa on tämmöinen tutkimusinfrastruktuuri nimeltään rekisteritutkimuksen tukikeskus. Se ei ole enää kovin aktiivinen, eli on olemassa verkkosivut, eli www.rekisteritutkimus.fi, mutta sitä ei ole päivitetty näitä sivuja tässä rahoituksen puutteesta. Mutta voi kannattaa kumminkin mennä niille sivuille katsoa, mitä siellä on. Tilastokeskuksessa on aika iso tämä tutkijapalvelutiimi ottamalla yhteyttä, ja tilastokeskuksen kauttakin saa paljon eri aihealueiden aineistoja käyttöönsä, niin tilastokeskuksenkin voi ottaa yhteyttä. Tai sitten on tietysti isot muutkin viranomaiset, joilla on paljon aineistoa, niin ihan vaan suoraan. Mut tätä pyritään nyt vähän parentamaan tätä, että miten saa aineistoja käyttöön. On olemassa nyt tämmöinen kansallisen rekisteri- ja mikroaineiston tutkijapalveluhanke meneillään, jonka yhtenä palveluna, mitä se on kehittämässä, on informaatioportaali tutkijoille, mutta tämä on tulevaisuudessa.